tiettyä liikettä. Niitä on viime loppuakkeen jälkeen alkanut tarvittaa tosi yrkkää vasemmalle tai oikealle. Thank you.
No niin, ei tarvitse mennä uimarannalle, kun voi ottaa skipperin ja pysähtyä mihin vaan, laittaa ankkurin mereen ja ei muuta kuin uimaa. Ja tässä on aivan mahtavaa olla Seurasaaren edustalla. Se, että lähtisi kuumaan autoon ja etsisi sieltä sitten uimarantapaikkaa. Mutta skipperin avulla voit uida missä haluat, milloin vain. Ei muuta kuin seuraaviin videoihin. Palataan, moi!